Tervetuloa haastattelussa ohjelmaan. Vieraana on perussuomalaisten kansanedustaja Mika Niikko. Ja hänen kanssaan juttelemme muun muassa siitä, millaista on olla kristittynä eduskunnassa. Tervetuloa, Mika. Mukavaa, että pääsit tänne. Kiitos. Voin toivottavasti sinutella. Totta kai. Ilman. Joo, kiva. Olet öö, ollut nyt eduskunnassa semmoinen seitsemän vuotta, eikö vaan kaksi kautta melkeinpä. Ja, ja tota, kun mietit, omasta näkökulmastasi, niin miten Suomi on muuttunut näiden vuosien aikana, kun olet ollut kansanedustajana? No Suomen kokonaisuutena varmaan ei hirveästi muuttunut, mutta poliittisesti ilmapiiri on muuttunut voimakkaasti eduskunnan ainakin sisällä. Ja sehän näkyy julkisuudessa myös siten, että miten ihmisten mielipiteet tulee tavalla erilaisiin ääripäihin asettumaan näissä varsinkin arvokysymyksissä. Ja kyllä sen näkee niin kuin Varsinkin tämänkin eduskunnan aikana, että siinä on tullut lisää semmoista nuorta päättäjä-sukupolvea, joilla arvomaailma on hyvin liberaali. Onko se niin kuin, onko tullut vaikeammaksi jutella asioista rauhassa? Että tuleeko myös keskustelusta vähän niin kuin aggressiivisempaa nykyään? No ei niistä varmaan aggressiivisempiä tule, mutta ääripäin mielipiteet joskus törmää aika hyvin. Näyttävästi varmasti eduskuntadebateissa, mutta kyllähän me keskustellaan ihan asiatasolla Valikuntahuoneessa, kun me lakeja säädetään ja muita, mutta kyllä se tunnepuoli näkyy joidenkin edustajien kohdalla hyvinkin helposti siten, että he rupeavat esimerkiksi vaikka väheksymään sitten omia kantoja. Mutta pääsessä meillä on erittäin hyvät ammatilliset työsuhteet mm. toistemme kanssa. Kiva kuulla. Sä puhut voimakkaasti kristillisten arvojen puolesta ja kyselyjen mukaan suomalaiset on kuitenkin etääntyneet kristinuskosta aina vuosien ja vuosikymmenten myötä. Niin miten on ylipäänsä mahdollista nykyään ajaa kristillisiä arvoja yhteiskunnassa siinä tehtävässä, missä sä olet? Niin oikeastaan kristillisiä arvoja pitäisi ajaa seurakunta ja kirkko. Heidän pitäisi pitää esillä näitä arvoja ja tuoda voimakkaasti esille raamatullinen mielipide silloin, kun sen hetki on. Ja nyt kun sitä ei tapahdu, ei ole tapahtunut moneen vuoteen, niin päättäjät ottavat osaa tähän keskusteluun voimakkaasti. Ja Sinänsä niin mun mielestä on ihan luontainen kehitys se, että jos meidät on vaaleilla valittu ajamaan erilaisia asioita, niin tokihan me pidämme kiinni niistä omista arvokäsityksistämme silloin päätöksenteossa ja politiikan teossa. Mielestäni se on ihan hyvä asia, että yhä voimakkaammin uskallettaisiin ottaa kantaa kristillisiin arvoihin ja eettisiin kysymyksiin silloin, kun siihen aika on liian moni kuitenkin vaikenee Ja se vaikenneminen johtuu poliitikkojenkin osalta siitä, että media ottaa aika kovaan, käsittely sellaiset henkilöt, jotka uskaltavat olla valtavertaa vastaan. Joo. Eli yksi tapa sulla on ollut se, että saatat rohkeasti kantaa asioihin ja sä sanot ääneen. Mitä muita tapoja on niin kuin viedä näitä asioita eteenpäin? Et miten kristillinen vakaumus näkyy edustajan päätöksenteossa, vaikka sun omassa päätöksenteossa no, ja toiminnassa siellä? No kyllähän se tietenkin näkyy siinä, että se arvopohja tulee silloin esille kuin vaikkapa eutanasiasta keskusteltiin viimeksi ja tehtiin päätöksiä sen suhteen, niin toki se tulee meidän keskenäisessä vuorovaikutuksessa, me käydään keskusteluja niistä omilta arvokäsityspohjilta ja faktolta pohji, faktojen pohjilta olevia asioita, että et, et, kyllä kaiken arvomaailma näkyy tavalla tai toisella eduskuntatyössä. Jotkut vaan väittää, että sitä ei pitäisi sekoittaa niin sanotusti uskontoa tai omia näkemyksiä lainsäädäntötyöhön, mutta tosiasiassa jokaisella on oma tämmöinen näkökulma, minkä pohjalta he lainsäädäntöä tekevät. Muistatko jotain esimerkkejä, mitä sulle tulee mieleen, että missä tilanteissa sä olet pystynyt vaikka raamattua viemään eteenpäin tai jotakin jonkun merkittävän henkilön kanssa keskustelemaan tai mink, mitä no, on sulle semmoisia tärkeitä hetkiä? Kyllä ne tapa, kyllä sitä tapahtuu aika paljon mun kohdalla, että mähän jaa raamattuja eduskunnassa. Mä oon että yhteistyötä ja he toimittaa mulle raamattuja muun, muun muassa ja sitten, sitten, muutama muu mediatalo. Ja, ja, mä annan muun muassa kaikille ulkomaan vieraille yleensä Uuden testamentin lahjaksi. Varsinkin kiinalaiset kunnioittaa sitä hyvin paljon. Ja sitten toki me käydään eduskunnassa keskustellaan keskenämme myös. Kyllä siellä tulee tietysti kerrottu yhdessä toiselle oma uskontulo kertomus siitä, kuinka Jeesus tulee sydämeen ja antaa pysyvän ja, ja, siinä mielessä se, on, se pitäisi olla ihan arkea. Me ei tarvitse meidän tarvitse piilotella meidän uskoa ja todesille se vaan joskus sunnuntana seurakunnassa istuessamme. Kyllä toivo siitä, että ei vain päättäjät, vaan kaikki muutkin kristit olisivat rohkeampia toiselle omaa uskontoaan ja oma uskoaan siellä arjessa, missä elävät tuntuuko se, että se niinku tavallaan vaikuttaa, että just tämä, että kun on tämä ilmapiiri semmoinen, että, että, tunnustavat kristityt on vähemmistössä kuitenkin, niin, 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 tuntuuko, että sillä omilla teoilla siellä eduskunnassa ja niillä päätöksillä ja puheilla, että koetko, että se, sä niinku saat aikaiseksi jotain, että siitä on niinku hyötyä? No joo, totta kai niillä saa aikaiseksi. Yleensä niin kuin sanotaan nyt, että vaikkapa tässä debatti debattikysymyksessä, mitä käytiin joita vuosia tässä nyt aika kiivaskin keskustelun välillä, niin viimeinen hetkihän meillä on varoittaa ihmistä, jos ei ne muuten ota järkiperusteita vastaan. Vähän näin alkoja, millä raamattu edellä on missään poliittisessa keskustelussa kulkenut missään vaiheessa. Mä oon yleensä mennyt faktaperusteella vaikka vaikkapa lasten oikeuksista ei äiti, mutta sit siinä vaiheessa, kun muut edustajat itse ovat nostaneet esiin raamatun ja ruvennut siteraa vaikka korjattelaskirjan lukuun rakkaudesta siitä ja perustellut raamatulla itse, jonkun homoliiton merkityksen niin kuin alkuperää, niin toki siinä vaiheessa eihän me voida vaieta. Täytyyhän me voimakkaasti nousta, vastustaa sellaista kehitystä, ettei koko niin kansaa eksytetä näillä hölynpölyillä, mitä monet edustajat yrittää tuoda median kautta julkisuuteen. No monet on kyllä saanut ilmatilaa niillä, mutta siinä hetkessä mä koen, että me on pakko niin kuin avata ja voimakkaasti vastustaa sellaista hapatusta. Tota sun kesäkuussa sulta ilmestyi kirja Pysäyttämätön. Ja siinä sä kerrot, että lähdit eduskuntavaaliehdokkaaksi puolivahingossa, koska ystäviesi kanssa olitte perustaneet järjestön takaisin elämään ja halusitte ajaa nuorten asiaa. Ja sitä kautta sä sitten päädyit kansanedustajaehdokkaaksi. Niin koetko, että siinä oli loppujen lopuksi johdatusta ja oletko nyt löytänyt oman paikkasi siinä tehtävässä No joo, kuten mä siinä kirjassa, jos luit senkin kesällä, kirjan, niin kerronkin sen, että mä laitoin Jumalalla aika monen kertaan, että siis tämmöistä merkit, että jos näin ja näin tapahtuu, niin mun tehtävä on lähteä politiikkaa vaikuttamaan. Tähän tapahtui vuonna 2008 Korsossa, kun meidän silloinen puheenjohtaja Timo Soin oli käymässä siellä keräämässä porukkaa kuntavaliehdokkaaksi, ja eihän mä olisi millään halunnut lähteä mukaan politiikkaan. Ja kukaan meistä ei halunnut lähteä. Mentiin haastamaan silloin Soinia sinne, että se olisi auttanut järjestöä meitä toimimaan paremmin. eli rahoituksia mentiin pyytämään. Ja, ja, mutta jo, jostain kumman syystä vaan Jumala vaikuttaa sydämessä. Siinä oli kaksi päivää aikaa tehdä päätöksiä ja vastasi niin voimakkaasti, että politiikka kautta voi vaikuttaa. Ja sanotaan, että mä olin ennen sellainen henkilö, jota politiikka ei oikeasti kiinnostanut yhtään. Enkä mä ole vieläkään mikään politiikko. Että mä vaan nyt olen sinne eksynyt, voinko näin sanoa, ja uskon kuitenkin sen selkeänä Jumalan johdatuksena, koska sieltä kautta on pystynyt vaikuttaa myös hyvin paljon niiden järjestöjen hyväksi, joita olen itse aikanaan auttanut työn kautta niitä ihmisiä järjestötyön kautta. Niin. nyt on sanoa, että moni järjestö toimii paremmin. Mikä on se poliitikko, mikä sinä et ole? Kun sanot, että en mä, ole, en mä ole vieläkään mikään poliitikko, niin minkälainen ihminen se on? Että... No lyhyt määritelmä omat näkökulmat poliitikkoon on se, että se elää ja hengittää pelkästään poliittisesta ilmapiiristä. Ja mä yritän olla hengittämättä tästä poliittista ilmapiiriä. Eli mä en esimerkiksi, mä en pysty lukemaan päivän sanomalehti, joka kuuluu mun työhön. Tietää, missä mennään ja seurataan tilanteita. Ja kun on niitä on negatiivisia asioita, niin mä mieluummin sitten surffailen netissä, katson ne pääuutiset ja kuulen sitten ne töissä kyllä. Ja kyllä poliitikon elämä on kuitenkin täyspainosta arjen asioiden seuraamista ja kantaa ottamista. Moni ö, politiikko, varsinkin aloittava politiikko, ottaa kantaa jokaisen asiaan ja ampuu jokaista liikkuvaa maalitauluun. Ja, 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 ja se on aika väsyttävää loppujen lopuksi, pelkästään jos se seuraaminen. Että sinänsä mä saan enemmän kuitenkin itse irti siitä arjesta, mitä normaalisti on. Ja sitten tietysti sellaisissa asioista, missä voi hengellisesti olla myös toiminnassa mukana, kuten evankeliumisesta ja muista. Että sitähän mä oon tehnyt aikanaan paljon mm. vuosia sitten. Kerrot siinä kirjassa, että saat oot semmoinen, että sä kiihdyt nopeasti nollasta sataan. Onko siinä ollut hyötyä? Onko se poliitikolle hyvä, hy hyödyllinen vai hankala? No, joo, joo, jos vaimolta kysytään, niin siinä ei ole mitään hyötyä, mutta, <laughs> mutta toki siinä saa asioita aikaiseksi, jos innostuu asiasta ja, ja lähtee ajamaan sen asian puolesta kaikella voimalla eteenpäin, niin kyllä mä oon moni asioita saanut viety sitten maaliin aikataululla, mutta onhan siinä huonokin puolia sitten, että hmm. siinä muut väsy ympärillä, jos lähdetään nopeasti toteuttamaan uusia ideoita. Hmm. Että luonteen mukaisesti kyllä mä helposti innostuja. Niin ei niin huonoa kuin ettei jotain hyvääkin, Et niin kuin sä sanoit, siinä on niin. myös jotain hyvää. No sä tosiaan perustit tämän järjestön takaisin elämään ennen kuin susta tuli kansanedustaja ja syy siihen, minkä takia nuorten asiat on sulle tärkeitä, on se, että sulla itellä oli rikkinäinen nuoruus. Niin jos nyt mietit, että silloin kun olit itse tämmöinen päihteitä käyttävä pieniä rikoksia tekevä nuori mies, niin mikä olisi se tärkein ase, jota sä olisit silloin tarvinnut? Joo, hyvä kysymys. Se, Lyhkäisesti se voisi kuitenkin kuvata sille, että kyllä mä olisin kaivannut turvallisen aikuisen läsnäoloa enemmän. Edes yhden kerran sellaisen aikuisen kanssa olisi saanut viettää aikaa, jolla olisi ollut vilpittömät ajatukset, niin kuin minua Sangvinista Räsävilliä kohtaan ja vaikkapa vienyt esimerkiksi Linnanmäelle tai elokuviin ja antanut hetken aikaa ja odottanut, että voisin avata omaa sydäntäni. Ei sellaisia aikoja se ollut siihen aikaan ollenkaan elämässä. Ja tämä ajatus mulla varmasti sitten oli mielessä, kun mä vuonna 2000 tätä järjestön perustin auttaakseni niitä nuoria takaisin elämään, joilla ei ole toivoa ja ole sitä aikuista ja turvaa. Ja se, sitten ajaudun tukemaan erityisesti päihteiden käyttäviä ja vankilasta nuoria miehiä ja naisia. Ja kyllä se työ antaa hirveän paljon, kun sä näet, että selviytyy elämässä isostakin ongelmista. Kun sä kuljet kappaleen matkaa heidän elämässä vaikkapa vuoden tai kaksi, näet kuinka he pääsevät pysyvästi eroon rikollisesta elämästä ja päihteiden käytöstä ja perustavat perheen, saavat lapsia, löytävät seurakunnan, löytävät Jeesuksen, saavat rauhan sydämeen. Siis eihän sen palkitsevampaa työtä ole olemassa, koska kymmenen vuoden päästä saat vielä viestiä, että sä oot merkityksellinen ollut mun elämässä, että olet kuin isä. Ja, ja tällaisia aikuisia tämä Suomen nuoret kaipaa, joilla on vaikeuksia omassa elinympäristössään. Mm. Tästä turvallisuudesta tuli mieleen, että mainitsit siellä kirjassa myös sen, että, että nuorena tämä kaveriporukka, vaikka siinä oli tätä päihteiden käyttöä, niin siinä porukka piti toistensa puolta ja sä sanoit, että sellaista kaveria ei jätetä fiilistä, sä et ole kokenut politiikassa etkä edes uskovien piirissä. Niin missä on, missä on vika, että minkä takia me uskovat ei olla niin kuin se perhe, semmoinen, semmoinen rakastava perhe, mikä meidän pitäisi olla. Että se voi löytyä se uskollisempi Joo. kaveriporukka sieltä. Tämä on hyvä pohtia, että miksi uskovat ei edes ole. politiikassa se ei ole mahdollista. Aivan. Sie siellähän puukotetaan ja jätetään ystävät. Kuten mä siinä mun kirjaskin sanoin, ku kuinka me, meidät hylättiin kuuden vuoden ystävyyden jälkeen, ja oltiin pelkkää moskaa. Mutta seurakunnissakin on se ongelma jossain määrin, että me suhteet on hyvin pinnallisia. Me ei näydetä oikeasti niitä omia kipuja ja meidän heikkoja hetkiä, vaikka oltaisiin käyty vuosikymmeniä seurakunnassa. Me ei tiedetä toisen elämästä oikeastaan yhtään mitään. Ja kaveripiireissä, kun elättiin Korsossa siinä katomaailmassa muussa, niin me tiedettiin toisten kaikki syvimmätkin haavat ja mokat. Aivan, kuin sitten näyttää. Ja ne kun jako keskenään Joo. ja kun yhdessä töppäli, ties häpeällisikin asiat tosiaan mm -hmm. niin se loi semmoisen lujan suhteen siihen, kun vuosia mentiin, että Tuohon pystyy luottaa. Hän ei mun asiasta kerro ja hän tukee minua oikealla hetkellä. Ja sellaista ystävyyttä ei pääse syntymään, jos ei ole läheisessä kanssakäymisessä hyvin paljon ja tunnusta myös ne heikot asiat toiselle. Joo, toi on hyvä juttu. Tuosta voi, voi kaikki kristityt ottaa kiinni, että voidaan olla niin avoimempia. Sitten tota, sä oot useamman kerran välttynyt kuolemalta ja moni sun nuoruuden kaverikin on jo edes mennyt. Se on kuitenkin, har harvempi on kokenut tällaista, niin mitä sä oot kokenut, niin onko se jotenkin muuttanut sua tai vaikuttanut sun arvojärjestykseen tämmöinen kokemus? Tietysti, tietysti se, että kun näkee kuinka hento elämä on, että se on hyvin pienestä kiinni yksi onnettomuus tai yksi väärä päätteiden käyttö tai väkivaltatilanne, kuten monen just tämän kohdalla kävi näin, niin kyllä se on laittanut nöyräksi siinä mielessä monta kertaa miettimään, että mitä tämän elämän käyttäisi oikein. Ja, ja toisaalta sitten kuitenkin, kun on nähnyt sit sen toisen puolen, kun on auttanut muita ihmisiä elämässä, että kun he ovat saaneet elämässä kuntoon pääosin uskontulon kautta ja sen jälkeen sitten niin tukitoimintojen avulla, niin, niin tota, ymmärtää elämän merkityksen se, että se kaikkein tärkeä asia on kuitenkin se auttaa ihmistä saamaan rauha itsensä ja Jumalan kanssa ensin. Ja merkityksessä olisi että me elämässä voitaisiin yhdelle, jos toiselle, kertoa tästä toivosta, mikä meillä itsellämme on. Joo, säkin sait sen rauhan Jumalan kanssa. Sulla oli se rajumpi nuoruus, mutta Jumala veti sua puoleensa vähitellen. Ja lopulta sä rukoilit Jumalaa epätoivoisesti ja sanoit, että tee mitä vaan. Eli se oli tämmöinen todellinen antautumisrukous. Ja pian sen jälkeen sä sitten otit Jeesuksen vastaan hengellisessä kokouksessa. Mitä henkilökohtainen Jumala-suhde sulle merkitsee arjessa? No kyllä se on mulle kaikki kaikessa, että koska tunnustan ja tiedän, että ilman Jeesusta en olisi mitään. Tuskin olisin edes elossa. Ja ymmärrän sen, että kuinka rakastava Jumala on, taivaan isä, kuinka kärsivällisesti hänkin katsoi niin mun menoja yli kymmenen vuoden ajan, kun 13 vuotta asti alkoi mennä ihan vinoelämä. Niin hän kuitenkin niin kuin kärsivällisesti odotti ja odotti, kunnes minä olin valmis antautumaan, että Kyllä mä joka päivä on kiitollinen siitä, että Jumalan rauha on edelleenkin säilynyt näiden kaikkien vuosien aikana, kun on uskos ollut. Ja, ja, tota, ja, ja en minä ilman uskoa, ilman Jumalan tuntemista kokisi elämässä kovin paljon merkitystä. Hmm. Onko sulla joku oma pikku hartaushetki, jossa se siunaat tulevat päätökset, päivän päätökset tai, tai tota, rukoilet sä siellä työpöydän ääressä, huokailet ylöspäin vai miten se niin, no mä, miten, miten, Jumala sitä? Se on sitä... vuorovaikutuskeskustelua ja mä yleensä niinku aamuisin kuuntelen raamattua, niin raamattua ja sitten rukoilen yleensä mennessä ja, ja tullessa ja, ja sitten tilanteiden mukaan. Ja sitten myös eduskunnassa meillä on rukouspiirejä siellä käy säännöllisesti esirukoilijoita pari, kolme kertaa kuukaudessa puolentoistunut ja rukoilemassa siellä on tämmöisen työmuodon käynnistänyt viime vaalikautena ja, ja, siellä sitten on hyvä jakaa asioita yhdessä rukoilla kanssa kanssaan ja avustajan kanssa toki, kun on uskovainen avustaja, niin sen kanssa rukoilla sitten asioita, että, että voisi niin mennä oikeaan suuntaan kaikki asiat. Sitten tota, vähän näistä asioista, mistä saat olet puhunut, niin, niin sä olet puolustanut vahvasti avioliittoa miehen ja naisen välisenä liittona. Niin mitä sä ajattelet sitten niin kuin tällaisia yksittäisiä ihmisiä, että jos seurakuntiin tulee vaikka joku nuori, joka sanoo, että hänellä on tunteita samaa sukupuolta olevaan henkilöä kohtaan, niin miten sun mielestä sellaiseen pitäisi meidän kristittyen suhtautua? No siis meidän ei pidä tuomita ketään ihmistä yksilöllisesti tekojen tai minkään muun asenteiden takia, vaan osoittaa rakkautta heille ja osoittaa se oikea suunta. Että yleensä nuoret, jotka kokee, tiedän hyvin paljon nuoria, jotka kokee vetovoimaa samaa sukupuoleen, niin se on sen puberteettien ja sen seksuaalisen kehityksen aikaista tunne-elämää, joka on ihan aitoa. Ja siinähän aikuisten merkitys on tärkeä, että millä tavalla me suhtaudutaan siihen, ja millä tavalla me ohjataan heitä sitten eteenpäin niiden tuuteiden kanssa. Että nykyään yhteiskunnassa vallitsee päinvastainen käsitys siitä, että jos vähänkin joku tunnustaa tunteita samaa sukupuolta oleva kohtaan, niin heti pitäisi tulla niin sanotusti kaapista ulos ja suurin piirtein aloittaa hormonihoidot. Tätä lainsäädäntöä nyt ajetaan Suomessa ensi vaalikaudella voimakkaasti, että, että tämä translaki tulisi voimaan Norjan mallin mukaisesti, jossa jopa kuusi vuotiaille aloitettaisiin, voitaisiin aloittaa hormonihoito, jos he kokevat olevansa väärässä ruumissa tai heidän vanhempansa näkevät sen. Ja sinänsä tämä kehitys on huolestuttava yhteiskunnassa, jos meillä ei terveellä tavalla osata suhtautua ihmisiin, joilla on tällaisia tuntemuksia tai parisuhteita. Ja seurakunnat, jos ei siinä onnistu, niin ei siinä onnistu kukaan. Mainitsit tuon Transline, niin nyt kun tämä sukupuolineutraali avioliittolaki on mennyt läpi, niin mikä on tavallaan se seuraava askel? Tai niin kun, että jos mietit kristittyjä katsojia, että minkä puolesta he voisivat rukoilla, tai mikä on niinku se seuraava asia, mitä sä koet tärkeäksi sun asialistalla, minkä puolesta sä haluat no, puhua. Itsehän mä oon tietysti lasten ja nuorten asialla ollut jo järjestötyöajosta saakka, ja eduskunnassa varsinkin niitä asioita painottanut. Niin hmm. Toki mä olen huolissaan siitä, että miten tämä kehitys kulkee eteenpäin siinä, että nämä sama sukupuolta parit pian alkaa saamaan adoptoida näitä lapsia, joita adoptoi tällä hetkellä vain tai yksittäiset henkilöt. Ja siellä on kovat jonot näihin lasten saamiseen ja yhteiskuntahan alkaa muuttua kovasti siihen suuntaan, niin kuin jossain yhdysvaltain osavaltiossa on, että jossain homoparit adoptoi enemmän kuin heteroparit lapsia tänä päivänä. Ja sitten toinen asia on tämä translaki muutos, mitä monet puolet on liputtanut sen puolesta, että ensi muutetaan. Ja se tulee johtaa nimenomaan siihen, että lapsia aletaan pikkuhiljaa Ohjaa siihen suuntaan, että häviitä sukupuoli-identiteettiä ja niitä aletaan muokkaa heidän kehoaan jo Joo. alle 18-vuotiaana. Ja, ja tämä kehitys on todella huolestuttava. Tämän puolesta on syytä rukoilla, että jollakin tavalla Jumala säästäisi vielä tämän kansan, ettei päätä, että ei päättää olisi niin sokeita ja menisi sinne suuntaan, mikä vie turmioon, ei pelkästään ihmiset, vaan koko yhteiskunnan. Hmm. Ja sitten toinen asia, mikä on tällainen, mistä perussuomalaiset tunnetaan ja, ja josta jotkut... Tästä edellisestä kysymyksestä ehkä useampi on niin samoilla linjoilla sun kanssa, mutta sitten jotkut on ehkä eri mieltä tästä maahanmuuttokriittisyydestä. Niin jos on sellainen kristitty katsoja, joka miettii, että, että voidaanko me sulkea ovi niin sodanjaloista tulleilta ihmisiltä, ja, niin mitä sä vastaisit tällaiselle katsojalle? No monihan ei tiedä, että perussuomalaiset on kristillis-sosiaalinen puolue sääntöön mukaan, siis Meillä on uskovia kansanedustajia hyvin monta eduskunnassa, ja, ja tota, meidän puolueen aktiivisissa toiminnassa eri kuntaa on uskovia paljon. Ja me, jotka ollaan, uskotaan Jeesukseen ja uskotaan kristillisiin arvovaikuttamiseen ja muuta, niin me haluttaisiin viedä sitä asiaa yhdessä eteenpäin. Ja me tarvitaan myös siihen niin kuin kristittyjä muita mukaan siihen asiaan, koska ei niinkään ole merkityksellistä tässä maassa, missä puolueessa, toimit, vaan ketkä siellä toimivat ja kuinka paljon toimivat oikeiden arvojen puolesta, koska pikkuhiljaa täällä ei kohta ole puolueita, jotka ajavat näitä kristillisiä arvoteemoja. Ja mitä maahanmuuttokysymykseen tulee, niin eihän me olla sotapakenevia vastaaltu koskaan, vaan me ollaan oltu vastaan niitä elintasopakolaisia, joita Afrikassa on jo 100 miljoonaa odottamassa, että pääsisi tänne Eurooppaan tulee ja, ja Yhdysvaltoihin muualle ovat tulossa sieltä. sieltä tuli joita miljoonia, jos vaan ovettavat tässä. Ja me ei voida semmoista hallitsematonta maahanmuuttoa antaa tapahtua Eurooppaa, varsinkaan Suomeen saakka. Koska ne ihmiset, jotka tulevat läpi turvallisen Euroopan, niin ei ne enää turvaa hae täällä Suomesta saakka, vaan ne hakee parempaa elintasoa. Ja eikä heitä siitä voi syyttää, että hakee parempaa elintasoa, kun siellä on niin kurjaa siellä monessa maassa. Mutta se, että millä tavalla me kansallisesti teemme päätöksiä, johtuu meistä kansanedustajista. Minut on ainakin valittu Suomen kansanetua ja suomalaisten hyvinvointi myös pitkällä tähtäimellä ja en tule ikinä uskomaan, että me siinä onnistutaan, jos me ei torpata tätä islamisoituvaa Euroopan kehitystä Suomessa. Me ollaan nähty, miten islamisaatio on kehittynyt Ruotsissa vaikkapa, tai ihan naapurissa, puhumattakaan näitä muita Euroopan maita. Ja tämä on se suurin uhka, minkä perussuomalaiset näkevät tulevaisuudessa, että islamisaatio tulee viemään Suomelta myös sen kristillisen ja sen ihmisläheisyyttä ja, ja naisten asemaa kunnioittavan niin kuin näkökulma pois. Tähän se syy. Ja, ja monet on leimannut meidät sit sen takia, että me niin voimakkaasti vastustetaan maahanmuuttoon, mutta ne ei koskaan tutustu siihen meidän todellisiin teemoihin. Sä sanoit aikaisemmin, että nuorena, silloin kun sä olit itse nuori, niin sä olisit eniten tarvinnut ää, turvallista aikuista, joka on siinä vierellä ja kuuntelee. Niin jos sä mietit nyt niitä nuoria, ketä sä haluat auttaa, niin miten sä voisit ajaa heidän asiaan niin, että sä voit konkreettisesti tarjota sen turvallisen aikuisen heille, mitä sä olisit itse tarvinnut? No nythän mä oon kansanedustajana tehnyt sitä sitä kautta, että esimerkiksi niin kauan oltiin hallituksessa, kun mä oon valtiovarainvaliokunnan jäsen ja hallinto- ja sitten, meillä on aika paljon valtaa käytettävissä hallituksessa ollessamme kansanedustajalla, niin mä oon sieltä käsin auttanut esimerkiksi kristillisiä toimijoita saamaan rahoituksia auttaakseen lapsia ja nuoria. Ja, ja, ja niitä pystyy, pystyy hyvinkin, jos kansanedustaja haluaa tehdä tällä tavalla hyviä asioita. Ja sitten toinen asia on lainsäädännön kautta. Että kyllä mä itse ainakin monen lainsäädäntöön vaikutin silloin sen lyhyen kahden vuoden aikana, kun hallituksessa oltiin. Ja, ja, ja tota, näitä asioita pystytään edistämään niin kuntatasolla kuin valtionhallinnon tasolla, jos vaan niilläkin, jo, jotka niitä tehtäviä hoitaa, on kiinnostusta siihen asiaan. Mutta se vaatii pitkään työtä. että lyhyellä aikavälillä ei kovin voittoa vielä saa, mutta, jos meitä olisi useampia esimerkiksi kristittyjä tai oikealla arvolla olevia ihmisiä esimerkiksi ehdolla erilaisiin vaaleihin ja meintäisiin ja täytettäisiin ne paikat, mihin Jumala on itse kunkin kutsunut, niin uskon, siihen, että me saataisiin tämä asia muuttumaan hyvinkin paljon paremmaksi. Hmm. Mika, kun katsot omalta näköalapaikaltasi Suomea, niin, niin mihin suuntaan Suomi on menossa? <coughs> Näetkö sä merkkejä herätyksestä? Hyvä kysymys, koska en ole profeetta, en osaa varmasti suoraan siihen sanoa, mutta kyllä näen toivoa enemmän kuin sitä turmiota, vaikka tämä yleinen kehitys julkisen median ja tämmöisen valtamedian toimesta antaa toisenlaisen mielikuvan, niin kyllähän meillä toivoa on. Ja se toivo johtuu nimenomaan siitä, että kun Suomessa on niin paljon rukoilevia seurakuntia ja uskovia. Tämän avliittolakikamppailujen aikana, mitä muutama vuosi kesti, kuviot, niin Suomeen syntyy satoja rukouspiirejä, josta rukollaan viikoittain ja jopa päivittäin suomalaisten päättäjien, suomalaisten päätöksenteon puolesta ja tulevaisuuden puolesta. Ja mä uskon, että niin kauan kuin seurakunta rukoilee ja kristitty rukoilee, niin silloin Jumala toimii. Et mä en yhtään epäile sitä, että kun Jumala haluaisi vuodattaa ja vuodattaa herätyksen Suomen kansan ylle, koska kyllä tämä kansa on kuitenkin pohjimmiltaan nöyrää ainakin ne ihmiset, jotka sitä Jumalan edessä armoa meidän kaikki itse pyytävät siellä. Niin mä uskon, että kun seurakunta rukoilee, niin herätys vielä tulee. Ja silloin meidän pitäisi olla valmiita, sinun ja minun, jotka ollaan uskossa, että mikä se meidän osuutemme on, että kuinka me voidaan auttaa niitä henkilöitä tuolla tulemaan Kristuksen luokse. Ja omalla, omassa työssä näen, että monet, monet ystävät, kollegat, no herätyksessä. Miten me valmistaudutaan siihen? Sä sanoit, että pitää olla valmiita. No, täytyy Virittää itsemme siinä mielessä, palavaksi me ollaan rohkeita avaa suumme, kun se hetki tulee. Ja, ja kysyä sitä, että voinko mä rukolla sun puolesta ja saanko mä jollakin tavalla niin sunkaan vaihtaa ajatuksia näistä asioista. Että moni odottaa sitä. Et sen pintakuoren alla, mitä mäkin politiikassa näen, niin monesti me luulee, että tuo ihminen on hirveä ilkeä, hirveä pahasuopane. Mulle monesti sanotaan jostain kansanedustajasta, että ei, se on itse asiassa tosi hyvä tyyppi. Et me pelaata sen kanssa sählyä ja tehdään tämmöisiä asioita. Silloin herkkä sydän siinä kuin me ja kaikki muillakin. Rukollaan rukoillaan sille, että me voidaan saavuttaa ne sydämen syvimmätkin salaisuudet vielä Jumala eteen. Amen. Kiitos, kiitos Mika Niikko haastattelusta. Kiitos. Siunausta. Joo, kiitos samoin.